Kaksinkertainen olympiamitalisti Jani Soininen oli siinä oiva esimerkki. Viikesyndin mäen kriittinen piste on 175 ja mäkiennätys 194 metriä. Soininen pääsi vain 155 metriä ja Andreas Widhölzl huokasi helpotuksesta, kun pahimmaksi vastustajaksi arvioitu Soininen oli vasta 32. Ensimmäisen kilvan voittaja, itävaltalainen Andreas Widhölzl, ponkaisi 185 metriä ja tyliä riitti niin, että 4,5 metriä enemmän loikannut Saksan Sven Hanawalt jäi taakse. Paras suomalainen oli Janne Ahonen 18. Mika Laitinen oli 26. ja Ari-Pekka Nikkola 38. Heti perään hypätyssä kahden kierroksen kilpailussa Janne Ahonen oli jälleen paras suomalaishyppääjä. Ensimmäinen kantamainen oli 158 metriä, mutta toiseen tuli mittaa sentään 176,5 metriä. Se riitti tässä kilpailussa 11 sijaan. Tuuli pyöri edelleenkin melkoisena. Kun sen heitot olivat eilen 20 metriin sekunnissa, nyt odoteltiin vuoroa 5 sekuntimetrin vauhdissa ja tuntumassa. Päästäkö mäkeen vai ei? Odottelun haitat koki myös Japanin olympiavoittaja Takanobu Okabe. Mies lähtee liukumaan toiseen hyppyynsä ja saa siihen hyvin pituutta. Ensimmäisessä oli mittaa 171,5 metriä. Nyt mittamiehet löytävät alastulopaikan 11 metriä kauempaa. Se riittää Okabelle voittoon kilpailussa, jossa japanilaiset valtaavat 3 kärkisijaa. Hiro ja Saito on heistä toiseksi paras ja Noriaki Kasai 3. Toisella kierroksella puuttuivat monet nimimiehet, muun muassa Dieter Thoma, Masahiko Harada ja Andreas Kolberger sekä Jani Soininen, jotka eivät lähteneet mukaan rajuihin tuulioloihin. Nikkola Laitinen ja Pasi Huttunen eivät sinne selviytyneetkään. Maailmankapissa Soininen on nyt 6. ja Ahonen 8. Kazuyoshi Funaki johtaa sarjaa.